Tämä tarina kertoo yksinäisestä tytöstä, joka on teipattu kiinni. Ja hän oli ennen tavallinen lapsi, mutta hän muuttui kauhulapseksi. Kun Veldone kauhu noita taikoi hänet kiinni. Ja hän taikoi hänet hirveäksi kauhuhirviöksi. Ja häntä pelättiin jopa koulussa, hän ei uskaltanut sen jälkeen mennä kouluunkaan. Joten tällä kertaa hän on kuollut ja hän herää kohta henkiin. Hän heräsi henkiin juuri. Minua pelottaa, sanoi yksi tytöistä. Hän oli tosi yksinäinen. Hänellä ei ollut ystäviä, koska kaikki pelkäsi häntä. Hän päätti sitten kerrankin mennä pelottelemaan muita tyttöjä. Ja sitten he oli silleen, että kauhistuksen kanahäkki. He oli hirveän peloissaan ja sitten he menivät kertomaan opettajalle. Tytöt pelästyivät niin, että yksi tytöistä pyörtyivät. Tyttö meni hakemaan apua, mutta kun kaikki koulussa olivat pyörtyneet, paitsi hän. Hän pelkäsi niin paljon, että hän liimautui seinään ja sulki silmänsä. Ja sitten yhtäkkiä se aavetyttö, joka oli teipattu kiinni, eli tuo, on. Ja sitten se meni pelottamaan tyttöä, hän puri sitä ja hänestäkin muuttui samanlainen, paitsi vielä se oli hyvis, mutta sitten yhtäkkiä se kuoli. Sitten kaikki lapset heräsivät ja oli silleen, että missä kaikki muut ovat. Tai no, missä se yksi tytöistä on, niin oli hirveä peloissaan ja sitten tyttö taas nousi. Kaikki oppilaat pelästyivät niin, että lähtivät juoksen kotiin. Tyttö seurasi yhtä poikaa, josta hän tykkäsi, ja poika tykkäsi hänestä. Oli tykännyt hänestä. Hän halusi pojan omakseen, mutta poika ei suostunut enää. Poika pelkäsi niin paljon, että pyörtyi matkalla, ja tyttö soitti ambulanssin. Ambulanssi vei myös tämän teipatun tytön sairaalaan, että hän joutui samalla poliisiasemalle kuulusteluun. Tyttö sanoi poliisiasemalle, että minä en ole tehnyt mitään, mutta tyttöä ei uskottu, koska hän oli teipattu. Hän ei osannut kävellä ja hän pelkäsi niin paljon kuin oli uskoakseen. Ja tämä teipattu nukke oli sitten kaltereissa ja hän karkasi kaltereissa pois. Hän löysi yhden tosi vanhan mummon. Ja mummo auttoi häntä entisellään, mutta hän ei parantunut. Se ei ottanut mitään, koska Veldomen loitsut ovat niin vahvoja, että mikään muu ei voi auttaa kuin valosauva. Tyttö opasi etsimään valosauvaa, mutta millä hän etsisi, kun ei ole mitään välinettä. Ja teipattu tyttö oli kauhea kummitus kaikkien mielestä. Ja sitten kun hän löysi jonkun mökin, hän meni sinne ja siellä oli kauheasti jotain hirviöitä. Ja tyttö pelästyi niin paljon, että yskäsi niin kovaa, että koko talo tärähti. Hän rupesi ihmettelemään, että mikä tämän lattian alla on, niin siellä oli linna. Salainen maailma. Hän hyppäsi sinne luukun sisään ja hän joutui linnan kaltereihin. Ja ennen kuin hän meni sinne, hän avasi yhden luukun
Ja sieltä vain yhtäkkiä ilmestyi punaiset silmät. Hän oli hirveästi peloissaan. Hän ihmetteli. Ja sitten kuului kauheaa ääntä. Ja talo tärähteli niin paljon, että kuului koko aika vinkunaa. Tyttö pelottava. Sitten väkinä loppui ja tyttö oli linnan kalteressa. Vartijat huomasivat, että linnassa oli joku. He menivät kalteihin. Siellä he näkivät teipatun tytön. He inhosivat teipattuja tyttöjä, joten he heittivät sen suoraan palamaan. Sitten hän selvisi siitä polttamisesta, niin sitten hän heräsi ja sanoi, minä en välitä, ja nousi pystyyn ja käveli. Ja tyttö oli entisensä, kunnes Veldome palasi uudestaan. Hän taikoi koko kuningaskunnan, jopa tytön uudelleen, mutta kaikki olivat sen jälkeen patsaita, eikä liikkuneet mihinkään. Loppu.